Joo. Yksi tapa purkaa stressiä on ehkä se, että sä et ole jatkuvasti tavoitettavissa. Et tällä hetkellä niin kun, paitsi yrittäjät, niin hyvin monet ihmiset, opettajat esimerkiksi, saattaa olla koko ajan niin kun saatavilla. Et he katsoo Vilma-viestiä siellä illalla ja sieltä saattaa tulla vastauksia vielä yö myöhään, että he on niitä pohtinut siellä jotain asiaa ja vastailee, niin aivot on jatkuvassa hälytystilassa. No mä suosittelisin sitä kyllä, että vapaa-aikana et olisi koko ajan tavoitettavissa. Että olisi mahdollisuus semmoiseen olemiseen, että sä voit hyvällä omalla tunnolla olla pois kaikenlaisten viestintävälineiden äärestä. Ja sun aivoille tulee myös viesti siitä, että nyt ei tapahdu mitään. Nyt voi levätä ja nyt voi relata.